No niin, morjesta rakkaat konkelot ja kanssaeläjät. Heti alkuun ensinnäkin erittäin paljon kiitoksia kaikille, jotka on tuonne kahvikassaan kilauttaneet niin mobiilepeihin kuin PayPalille. Teitä on tosi paljon. Eurosta 50 asti on tullut siltä väliltä kuule kaikkia summia. Erittäin paljon kiitoksia. Joka ikinen lahjoitus on erittäin tärkeä. Se jatkaa minun selviämistä näiden laskujen ja kaikkien kanssa. Ja pari kappaletta lisää jäseniä on tullut. Niin minä voisin tähän nyt laitto listoa ensinnäkin lahjoittajista. Laitan vaan etunimen ja korkeinta sukunimen ensimmäisen kirjaimen ihan yksityissyistä. Ja sitten, sitten seuraavaksi tähän laitetaan jäsenlista. Eli konkelon purkajat ja konkelon kahtelijat. Erittäin suuri ja nöyrä kiitos kaikille. Olette tärkeitä, erittäin tärkeä tuki. Että eilenkin kun puhelin kilikahteli lippaaseen, niin lämmin tunne tuli syvämme joka kerta. Kiitoksia. Joo, mutta tämän päivän videon aihe. Eli tämän päivän videoaihe liittyy reumaan. Koska tämän syöpäsairauden takiahan minulla on tuo tyenne biologinen lääkitys ollut tammikuusta asti tauolla. Ja kenellä reuma on, niin tietää, että ilman lääkkeitä on aika paha olla. Eli minulla on tosiaan tulehuksia ollut normaalia vähemmän. Kiitos siitä gluteenittoman ja sokerittoman ruokavalion. Niin normaalia vähemmän, mutta kumminkin on. Eli käsissä on tuommoista aika turvotusta, sormet vähän horottaa, minne sattuu. Mutta myös isoissa nivelissä ja nyt on niskassa. Niin tästä tuli tämmönen, eli tänään aamuna sain taas kommentin läheisiltä vaimolta, että jätkä muuten taas haisee pahalle. Ja mie tiedän minkä takia. Sama juttu oli viime syksynä. Tulehukset kun oli pahimmillaan, niin järkyttävä halitoosi. Vaikka peset hampaita miten paljon, vaikka syöt ja vaikka tiedät mitä. Minullakin on hammaslääkärit käyty, kun kaikki hampaat on paikattu, niin edespäin. Mutta hengitys haisee ihan niin kuin olisi peräaukko tälleen 3 senttiä auki ja vapaa virtaus. Eli ihan paskalle haisee hengitys. Niin minä rupesin siitä vähän nyt selvittelemään. Kyllä minä tiedän mitä siinä on, mutta minäpä kysyin tekoälyltä, mistä tämä johtuu. Niin tämmöistä sanoo tekoäly. Minä kysyn, että miksi reuman aiheuttamien tulehduksen aikana hengitys haisee pahalle. Niin tuo ChatGPT laittoi, että erityisesti nivelreuma, no minulla on nimenomaan nivelreuma, niin halitoosi useista eri syistä. 1. Suun kuivuus, eli xerostomia. Eli Sjörgenin oireyhtymä. Minulla ei mitään tämmöisiä puhetta ennen ollut, mutta sylykin rauhassi hyökkevää immunisolut. Sitten on syljen väheneminen heikentää suun puhdistumista ja bakteerin lisääntymistä, mutta kun me pesen niitä hampaita. Eli tämä ei tule tämä haju suusta, vaan tämä tulee syvemmältä. Ja sitten tuo bakteerien ainevaihduntatuotteet, rikkivety. No, niin kuin tänä aamuna me maistoin rikkivedyn. Rikki on, sen kaikki tuntee sen haju. Sitä oli. Eli bakteerikasvusto on nytten elimistössä. 2. Bakteerin liikakasvu suussa ikeenissä. Joo, mutta edelleen kun minä käytän hammaslankaimia, aamuin illoin pesen hampaat, minä en voi ymmärtää. Mutta suun kuivuminen, se voi johtua tuosta. Mahahapun nousu, joka, niin kyllä, eli närästys esimerkiksi. No närästystä ei ole ollut oikeastaan yhtään gluteenittomalla ja sokerittomalla aikakaudella.
oraalista kandidiaasia, hiivatulehdus suussa, joka haisee. Mutta onkohan sille niin kuin jonkinnäköisiä näkyviä oireita sitten? En tiedä. 4. Ei, hyppäsin yli. Eli me oli 2. Eli joo, krooninen ientulehdus, reuma liittyvä kohon, riski iensairauksille, parodontiitti ja tulehdustyksonit voivat edistää kudosten hajoamista, näin lisätä hajua. Tulehdusstytoklikiini, joo, jotakin semmoista kyllä. Mutta nyt mennään kohta 3, lääkkeet. Metotrexattia en syö, mutta kortikosteroidia kyllä. Eli suun kuivuminen, mahahappo ja hiivatulehdus. No kortisoniahan minä syön päivittäin. Ja nytkin minä tulehduksien takia nostan omatoimisesti, koska minulle yksikään lääkäri ottanut reumalta taas yhteyttä. Ei ole kysely, että miten jaksat tai miten pystyt. Ei. Niin nyt minä taas nostan itse 40 milligrammaan tuon kortisonin, että saan tulehdukset pois. Katsotaan mitä tapahtuu. Yleinen tulehdustila on 4. Tulehdus voi muuttaa kehon mikrobiomia, mukaan lukien suujen suoliston bakteerikannan. Kyllä. Tulehdukselliset aineet voivat vaikuttaa hajua tuottavien yhdisteiden muodostumien kehossa. Kyllä. Eli tämä justissa, kun mulle tulee tulehdus, elimistö rupeaa vaan mylläämään sekaisin ja se tulee hengityshajuna. Kyllä tullaan mitään sohvakomennus nopeasti, ei voi samassa sängyssä olla. Koko yläkerta kärryää nimittäin ihan persereijälle tälläkin hetkellä. Eli sen takia minä en halua liikkua yleisillä paikoilla silloin, kun tulehdukset on pahana, koska haju on karmea. Mahdollinen hengitystieinfektio 5. Jollain reumapotilaalla tulehdus voi ulottua myös hengitysteihin tai keuhkoihin, esiin reumaattinen keuhkotulehdus, mikä voi aiheuttaa pahanhajuista hengitystä. Joo, kyllä, mutta milläpä tämän hoitaa tai sitten millä sen saapi selville. Jos pahahajuinen hengitys toistuu tai pahenee tulehdusjaksojen aikana, kannattaa keskustella lääkärin tai hammaslääkärin kanssa mahdollisista suun- ja hengitysteiden ongelmista. Joo, mutta eipä multa paljon kysellä asioita. Sepä tässä onkin hassu juttu, kun ei ole kukaan ottanut yhteyttä, enkä me rupea enää soittelemaan. Koska me on omat soittelu ja sillä siisti. Alright, no minkälaisia hoitokeinoja? Noniin. ChatGPT laittoi heti listan tässä, että suun hygienia kuntoon 2 kertaa päivässä, hampaanpesu, hammaslankaa ja ruuan tähteet pois. Puhista kieli päivittäin kielikaapimella. No, kielipinta-alaa on, koska on oikein mahtavan kokoinen lompakonpesukieli. Joo, hoida suun kuivuutta. Erittäin hyvä juttu. Mulla on nytkin vesipullo tyhjä. Mie normaalisti juon 4 pulloa vettä ainakin. Juo vettä säännöllisesti pitkin päivää, älä odota janoa, vältä alkoholia, kahvia, sokeria. No, alkoholia yritän välttää, kahvia juon aamuisin erittäin paljon. Ksylitolipurukumi, tai pastili, simuloivat syli. Erityistä tänään käytti hakemassa aamulla Kela-taksikuljettajan kanssa ohimannessa Tolosenmäen nesteeltä purkkapussi. Kyllä, purkkapussi, että pääsee jauhamaan. Apteekissa saatavat kosteuttaa suusuikket tai keilit. Aivan, joo, kyllä, noin. 3. Tarkkaile lääkkeitä ja haittavaikutuksia. Jos epäilet jonkin reumalääkkeen aiheuttavat painajasta hengitystä tai suun kuivuttella, keskustele lääkärin kanssa vaihtoehdosta. No minulla ei ole vaihtoehtoja. Ei ole vaihtoehtoja. Metotrexatti voi aiheuttaa suun haavoamia hajuja. Foolihapon käyttöön lievittää tätä. Pitäisikö minun erikseen muuten foolihappoa pyytää? Foolihappoa, vaikka en käytä metotrexattia. Ruokavalio ja ruoansulatus. Vältä runsaasti valkosipulia, sipulia maustetaan, hengitys pahenee niiden jälkeen. Hyvä suolistoterveys vähentää hajuyhdisteiden syntyä. Probiooti tai kuitupitoinen ruokavalio voi auttaa. Pidä refluksia närästyskurissa, jos sinulla on niitä. Mahahappo voi aiheuttaa hengitysongelmia. Joo. Ja 5. Tarkista tulehdus ja suun terveys. Käy hammaslääkärissä säännöllisesti. Mulla on käyty, vasta on hammaskalusto korjattu. Ja ei ole verestäviä ikeniä,
ei ikenet valu verta hammaspesujen jälkeen, eli suu on kunnossa, hampaat on siis kunnossa. Jos haju liittyy keuhko-oireisiin, kuten yskän tai hengenahdistuksen, kerro asiasta lääkärille. Reumaattinen keuhkosairas voi vaatia hoitoa. Melkein pitäisi oikeastaan soittaa lääkärille, reumalääkärille tästä, tai hoitajalle, joka ottaa yhteyttä lääkäriin. Jos on lääkäreitä, niin voisi hoitaa. Joo. Bonus. Nopeat ja helpot. Suun raikastajat. Alkoholiton suuvesi, minttupastillit, hengityssuihkeet. Inkivääri tai vihreä tee voi auttaa hajun neutraalissa luonnollisesti. Sittenpä ChatGPT haluaa suositella jotakin kaupallisia tuotteita, mutta siihenpä en lähde. Mutta jos olet suun terveyden tai hengitys raikastin myyjä, maahantuoja, ota sähköpostilla yhteyttä, tehdään yhteistyötä. Katsotaan monta tulloa. Mie epäilen, että pyöreä nolla yhteydenottoa tulloa, mutta ei se mitään, hei. Tämmönen oli tämä video, eli tosiaan on huomannut, että reumatulehukset kun nousee, sen haistaa hengityksessä. Ja vaimo sanoo, nosta lääkitystä. Ja nyt ei puhuta mistä SSRI mielenterveyslääkityksestä, vaan nyt puhutaan kortisonista. eli tulehukset takaisin alas. Ja omat neuvot muille on, välttäkää pullaa ja sokeria. Älkää syökö vehnää, eli kokeilkaa gluteenitonta ja sokeritonta vähän aikaa. Mie lupaan, että tulehukset laskee. Minulla ainakin on laskenut. Hyvä, mutta edelleen kaikille kiitoksia. Jatketaan tätä terveyspolkua, tai siis sairauspolkuhan tämä, mutta tervehtymispolkua tästä eteenpäin ja jatketaan näillä. Kiitoksia, moi!